Edustaja Arhinmäki. Arvoisa rouva puhemies, koronaepidemian ensimmäinen aalto Suomessa onnistuttiin kansainvälisesti vertaillen kohtuullisen hyvin hoitamaan. Rajoitustoimet ja suositukset olivat oikea-aikaisia ja oikeamittaisia. Suurin ansio tietenkin kuuluu kaikille suomalaisille, jotka ovat noudattaneet turvavälejä ja muita ohjeita huolellisesti. Myös näyttää siltä, että ne toimet, mitä hallitus ja eduskunta yhdessä on tehnyt talouden eteen, ovat auttaneet myös taloudellisesti. Olemme pärjänneet muuhun Eurooppaan nähden kohtuullisen hyvin. Tuki yrittäjille sekä yritystuen kautta että sitten työttömäksi jääneille yrittäjille. Toisaalta työntekijöille, jotka ovat jääneet työttömäksi, niin omavastuupäivien poistaminen on ollut tärkeä. Ansiopäiväraha ei kulu tämän vuoden aikana. Nämä ovat olleet sellaisia toimia, joilla olemme pitäneet yllä kotimaista kysyntää ja taloutta. Ja näyttää siltä, että olemme sekä tautimäärien että kuolemien että talouden näkökulmasta onnistuneet kansainvälisesti vertaiten kohtuullisen hyvin. Ja se on ollut meidän kaikkien suomalaisten yhteinen ponnistus. Kriisit, arvoisa rouva puhemies, koskettavat usein kaikkein voimakkaimmin kaikkein heikoimmassa asemassa olevia, ja tutkimukset ja selvitykset näyttää siltä, että koronakriisi on osunut kaikkein heikoimmassa asemassa oleviin tälläkin kertaa. Sen vuoksi on äärimmäisen tärkeää, että nyt meillä on täällä esitys siitä, että tuemme myös niitä suomalaisia, jotka elävät kaikkein pienimmällä. Kouluruokailujen, varhaiskasvatuksen ruokailujen puuttuminen, se, että leipäjonoja ei ole samalla tavalla pystytty järjestämään, se, että kaupoissa ei ole voinut käydä etsimässä punaisia hintalappuja tai muita alennustuotteita, se, että on joutunut kotiin tilaamaan ruokaa kotiinkuljetuksena. Kaikki nämä ovat sellaisia asioita, jotka ovat vaikuttaneet erityisesti kaikkein pienituloisimpien asemaan. Ne voi olla sellaisella, jolla on kohtuulliset tulot, pieniä menoeriä, lisäyksiä, mutta niillä, joilla jokainen euro ja jokainen sentti merkitsee, nämä ovat olleet suuria asioita. Sen vuoksi on äärimmäisen tärkeää, olemme hyvin tyytyväisiä, että Vasemmistoliiton voimakkaasti ajama tavoite siitä, että myös kaikkein heikoimmassa asemassa olevat, kaikkein pienimmällä elävät, toimeentulotuessa olevat, saavat nyt tämän koronakorotuksen. Kun tätä nyt valiokunnassa pohditaan, niin on yksi kysymys, jota voisi vielä miettiä. Veron palautukset tulevat nyt syksyn aikana, ja se johtuu tietysti siitä, että kun sosiaalietuuksista maksetaan hyvin korkeita veroa, niin veron palautukset sitten syövät tätä näin. Onko tälle jotain tehtävissä? Hallitus ei löytänyt ratkaisua, mutta jos valiokunnassa löytyisi vielä joku ratkaisu, niin se olisi hyvä asia, mutta äärimmäisen tärkeä ja hieno esitys. Edustaja Essayah. Arvoisa rouva puhemies.